Kaikki tietää, että se on Eku. Kuva naama. Kaukosäädin. Kile! Voi vittu. Isot pallipaati, isot kuteet. Tippu pois. Minä nyt. Se vasemmat lahkeissa. Mulla huonosti tää kädessä. Haa! Gotcha. No niin, heiluta vähän palleja. Ei kun naamut meni vittu. Husi vittu. Ota multa pappersi. Tuu kiveksi. Pappersi. Pahtoleipä. Aina kun saa jappiin, niin mun tekee mieli poraa. Mun päälle, siis siivoo. Ei. Hei, nyt on ihan hirveen huonosti mun kädessä. Meistä tulee feimejä Jeksen kautta. No niin, kyllä se Ekun perässä. Okei. Kun YouTube toimii. Saako nähdä, kun olet kusella? Okei, mä oon täällä sivussa. Mitä? Mitä? Ihan niinku olisit jännisyt. Onko Mä haluun kustaa. Kuse! En Kuse nyt! Anna olla, ei kukaan näe. Sulla on eikö uskalla? Ei kun Makson ei voinut kustaa ollenkaan, vittu. Jättäkö rauhaa nyt vittu? Kauhe muijan lauma täältä. Kai nyt kun sulla on niin... Mä en kussu vielä. Ope.